Iso seinä. Pieni pöllö. Pöllöt on tosi hienoja eläimiä. Se muoto ylipäätänsä on tosi niin kuin, visuaalisesti näyttävä hyvä. Ja sitten just esimerkiksi tätä sarvipöllöä mä en ollut tehnyt aikaisemmin. Tykkään kuunnella niitä kaupunkiääniä. Et se on mun mielestä tosi mielenkiintoista. Et kun ne tavallaan niinku tommosessa paikassa kuulee niinku ihan eri tavalla. Ja sit se on hauska kuunnella myös ihmisten kommentteja siinä. Tää pöllö on ehdottomasti funky. Siirisarvipöllö. Katutaide voi tuoda niin tosi paljon lisää elävyyttä. Ihmiset ottaa sen heti omaksi. Kyllähän se lisää ihmisten hyvinvointia kanssa, se on niin kuin inspiroiva ympäristö. Tämä on enemmän kuin maalia.